Hei, halusin lähteä pohtimaan teknologian vaikutusta yhteiskuntaan ja kulttuuriin. Tekoäly haastaa meitä pohtimaan, mihin ollaan oikeastaan menossa. Se haastaa meitä pohtimaan, mikä on ihmisen rooli yhteiskunnassa. Mikä on ihmisen arvo? Teknologian kehitys on mielestäni vakavasti otettava asia. Ja koska tekoäly on kaikkien meidän ulottuvilla, me voidaan puhua tietynlaisesta murroksesta. Kuuntelin Ellun Kanojen blogisarjan tekoälystä, jossa verrattiin tekoälyn murrosta renessanssiaikaan. Renessanssiaika oli ennen kaikkea yksilön aikaa. Siinä mielessä uskallan olla eri mieltä tästä vertauksesta renessanssiin, että ajattelen, että nyt oikeastaan on alkamassa enemmän yhteisöjen aika. Renessanssi oli tällaista humanismin nousuaikaa, jossa korostettiin tiedettä ja taidetta. Ja jos renessanssin aikana yhteiskunta muuttui, niin juuri nyt yhteiskunta on teknologian kehittymisen myötä muuttumassa valtavasti. Tähän eittämättä liittyy myös eettiset kysymykset, joita meidän on pakko näissä yhteyksissä miettiä. Voidaan pohtia teknologian läpinäkyvyyttä. Onko se sitä? Uhkia ja mahdollisuuksia, kriittistä ajattelua. Yhteiskunnan tulisi kuitenkin olla ennen kaikkea oikeudenmukainen, vaikka teknologia kehittyykin. Siinä saattaakin olla sitten sudenkuoppa teknologian kehittymisen myötä. Ajattelen, että jos tekoäly joutuu vääriin käsiin, niin meissä ihmisissä on kuitenkin niin paljon pahuutta, että sillä on ikävä kyllä mahdollisuus saada myös paljon pahaa aikaiseksi. Miten yhteiskunta, maailma sitten teknologian kehittymisen myötä tulee muuttumaan, niin sitä meistä ei kukaan tiedä. Sen vasta aika näyttää. Joka tapauksessa voidaan ajatella, että tekoäly on korkeasti luova. Ja ajattelenkin, että tekoäly vapauttaa meille aikaa ja tilaa luovuuteen parhaimmillaan. Eli ne mahdollisuudet tekoälyssä, tekoälyn käytössä on valtavat. Ja teknologian kehittymisen myötä mahdollisuudet kasvavat. Mielestäni kertoo viisaudesta, jos yritykset ja yhteiskunta julkaisee tekoälyn eettisiä periaatteita. Itse ajattelen, että tekoäly, teknologian kehitys myös kulttuurialalla on tullut mahdollistamaan. Saadaan taiteen uusia tuulia, uusia tulokulmia, tapoja tehdä ja toteuttaa. Parhaimmillaan tekoäly mahdollistaa elämänlaadun paranemisen, kun vapautuu aikaa, tulee tilaa elää, keskittyy muuhunkin kuin esimerkiksi työntekoon. Ja jos renessanssi on uudelleen syntymä, niin kyllä tämä teknologinen kehitys todellakin johtaa uudelleen syntymään. Me ollaan aikamoisissa synnytyspoltoissa juuri tällä hetkellä.